ISO 14644-14 on suunniteltu vastaamaan tärkeään haasteeseen, joka liittyy laitteiden soveltuvuuden arvioimiseen puhdastiloissa keskittymällä ilmassa olevien hiukkasten pitoisuuteen. Se tarjoaa standardoidun lähestymistavan sen varmistamiseksi, että materiaalit, työkalut ja koneet eivät aiheuta kontaminaatioriskejä näihin herkkiin ympäristöihin. Tämä auttaa ylläpitämään puhdastilatoimintojen eheyttä ja varmistaa, että ne täyttävät tiukat puhtausstandardit. Standardi on arvokas resurssi puhdastilojen käyttäjille, laadunvarmistus- ja validointitiimeille, ja se auttaa heitä tekemään tietoon perustuvia päätöksiä. Se on erityisen hyödyllinen, kun harkitaan uusien laitteiden hankintaa, investointeja tai muutosten hallintaa puhdastilassa. Noudattamalla ISO 14644-14 standardia sidosryhmät voivat saavuttaa vaatimustenmukaisuuden ja parantaa toiminnan tehokkuutta. Standardin keskeinen painopiste on kontaminaatioiden hallinnassa, erityisesti ilmassa olevien hiukkasten pitoisuuksien hallinnassa. Se varmistaa, että käytettävät laitteet eivät vaaranna valvottua ympäristöä, mikä on ratkaisevan tärkeää teollisuudenaloilla, joilla saastumisella voi olla vakavia seurauksia. Tämä painotus auttaa suojaamaan tuotteiden laatua ja turvallisuutta kriittisissä puhdastilasovelluksissa. ISO 14644-14 standardin soveltamisala ja tarkoitus keskittyvät yhdistämään puhdastilailman puhtausluokituksen suoraan näissä valvotuissa ympäristöissä käytettävien laitteiden soveltuvuuteen. Standardi arvioi eri laitteiden lähettämät hiukkaspitoisuudet varmistaakseen, että ne ovat yhteensopivia tietyn puhdastilaluokituksen kanssa, mikä auttaa ylläpitämään vaadittua puhtaustasoa. ISO 14644-14 standardia voidaan soveltaa laajasti monenlaisiin laitteisiin, mukaan lukien koneet, mittauslaitteet, prosessilaitteet, komponentit ja työkalut. Tämä laaja soveltamisala varmistaa, että kaikkien puhdastiloissa käytettävien laitteiden vaikutus ilman puhtauteen arvioidaan, mikä tukee kattavaa kontaminaatioiden hallintaa. Standardi arvioi erityisesti hiukkaskoot 0,1 mikrometristä 5,0 mikrometriin, mikä on linjassa standardissa ISO 14644-1 määriteltyjen luokituskriteerien kanssa. Keskittymällä tähän hiukkaskokoluokkaan standardi vastaa tehokkaasti puhdastilaympäristöissä esiintyviin tyypillisiin kontaminaatio-ongelmiin. Ympäristön kannalta on tärkeää, että se täyttää puhdastilastandardit olemalla vähintään yksi ISO-luokan puhdistusaine kuin aiottu toimiva puhdastila. Tämä korkeampi standardi varmistaa, että testausolosuhteet ovat tiukemmat, mikä auttaa säilyttämään arviointitulosten eheyden. Lisäksi ympäristössä on oltava tiukka hiukkaslähteiden hallinta, mikä tarkoittaa, että ylimääräisiä hiukkaslähteitä ei saa olla läsnä, jotka voisivat vääristää mittauksia. Tämä eliminoi ulkoiset tekijät ja keskittyy vain testattavan laitteen päästöihin. Testiympäristössä tarvitaan myös yksisuuntaista ilmavirtaa. Tämä ilmavirtarakenne eristää laitteiden päästöt estämällä ulkopuolisista lähteistä tulevan kontaminaation, mikä varmistaa, että mitatut hiukkaspitoisuudet ovat peräisin vain itse laitteesta. Noudattamalla näitä vaatimuksia, puhtaampi ympäristö, hallitut hiukkaslähteet ja yksisuuntainen ilmavirta, voimme varmistaa, että hiukkaspitoisuusmittaukset heijastavat tarkasti laitteen päästöjä. Tämä takaa luotettavat ja pätevät arviointitulokset ja antaa selkeän kuvan laitteiden suorituskyvystä. Mittausmenetelmä alkaa laitteiden silmämääräisellä tarkastuksella. Tämä ensimmäinen vaihe auttaa tunnistamaan mahdolliset kontaminaatioriskit ja varmistaa, että laitteet ovat ehjät ja soveltuvat jatkoarviointiin. Seuraavaksi keskitymme ilmassa olevien hiukkaspäästöjen mittaamiseen. Näitä mittauksia varten valitaan laitteiden kriittiset paikat, jotka ovat välttämättömiä läsnä olevien kontaminaatiotasojen ymmärtämiseksi. Tietojen keräämisen jälkeen ne käsitellään ja analysoidaan hiukkaspitoisuuksien kvantifioimiseksi. Tämä yksityiskohtainen analyysi antaa selkeän kuvan kontaminaatiotasoista ja on avainasemassa laitteiden puhtauden arvioinnissa. Lopuksi tulokset yhdistetään ISO 14644-1 luokitusjärjestelmään.
Tämä liitäntä määrittää laitteen soveltuvuuden puhdastilaympäristöihin ja varmistaa kansainvälisten puhdastilastandardien noudattamisen. Tämä kalvo kattaa valinnaiset lisätestit laitteiden arvioinnissa ISO 14644-14 standardin mukaisesti. Nämä lisätestit on suunniteltu tehostamaan arviointiprosessia tarjoamalla kattavampi käsitys laitteiden suorituskyvystä. Ne menevät pelkkää perussoveltuvuuden määrittämistä pidemmälle ja tarjoavat syvemmän käsityksen siitä, miten laitteet käyttäytyvät. Yksi keskeinen testi on hiukkaspäästöjen kokonaismittaus. Tämä testi määrittää laitteen kokonaiskontaminaatiopotentiaalin, mikä on välttämätöntä arvioitaessa sen vaikutusta puhtauteen valvotuissa ympäristöissä. Toinen tärkeä testi on toiminnan elinkaaritestaus. Tämä arvioi pitkäaikaisen käytön päästöt ja auttaa varmistamaan, että laite säilyttää luotettavuuden ja tasaisen suorituskyvyn pitkällä aikavälillä. Yhdessä nämä testit auttavat arvioimaan perusteellisesti laitteiden soveltuvuutta ja suorituskykyä kriittisissä sovelluksissa. Sopimus- ja suunnitteluvaiheessa on olennaista, että asiakas ja toimittaja määrittävät yhdessä tarkat hiukkaskokoalueet arviointia varten. Tämä yhteistyö varmistaa, että molemmat osapuolet ymmärtävät selkeästi arvioinnin laajuuden ja painopisteen, sovittavat odotukset yhteen ja auttavat saavuttamaan tarkkoja tuloksia. Seuraavaksi on määritettävä vertailuilman puhtausluokitus ISO 14644-1 standardin mukaisesti. Tämä standardi toimii vertailukohtana hiukkaspäästöjen arvioinnissa valvotuissa ympäristöissä, ja sen noudattaminen takaa johdonmukaisuuden ja luotettavuuden koko arviointiprosessin ajan. Lisäksi on tärkeää tunnistaa testattavat laitetyypit ja toimintatilat ennen arvioinnin aloittamista. Tämän vaiheen avulla arviointi voidaan räätälöidä laitteen erityisolosuhteiden mukaan, mikä varmistaa, että kaikki olennaiset skenaariot otetaan huomioon testauksen aikana. Lopuksi kutakin toimintatapaa olisi arvioitava erikseen. Erillisten arviointien tekeminen kullekin moodille kattaa kaikki mahdolliset hiukkaspäästöskenaariot, tarjoaa perusteellisen arvioinnin ja minimoi riskin kriittisten päästökertoimien huomiotta jättämisestä testauksen aikana. Edustava toimintatapa on välttämätön hiukkaspäästöskenaarioiden tarkkaan tallentamiseen. Määrittelemällä sen selkeästi varmistamme, että arviomme todella heijastaa sitä, miten laite käyttäytyy todellisessa käytössä. Tämän lähestymistavan avulla voimme ymmärtää laitteiden todelliset vaikutukset tyypillisissä käyttöolosuhteissa. Toimintaparametreja valittaessa on tärkeää valita ne, jotka heijastavat tyypillistä laitteiden käyttöä. Edustavimpien olosuhteiden tunnistaminen auttaa meitä saavuttamaan realistisia ja mielekkäitä arviointituloksia. Tämä huolellinen valinta on avain arviomme tarkkuuteen. Meidän on sisällytettävä kaikki asiaan kuuluvat toimintatilat, varsinkin kun laitteet voivat toimia useissa kokoonpanoissa. Meidän on esimerkiksi otettava huomioon skenaarioita sekä tuotteen kanssa että ilman. Tämä kattava sisällyttäminen takaa, että analyysissämme ei jätetä huomiotta mitään kriittistä tilaa. Testaustilan on oltava vähintään yksi isoluokan puhdistusaine kuin aiottu kohdepuhdastilaluokka. Hiukkastasojen pitäminen alhaisina on ratkaisevan tärkeää tarkkojen ja luotettavien hiukkaspäästömittausten saamiseksi. Ilmavirran nopeutta tulee hallita huolellisesti, ja suositeltu pystynnopeus on 0,3–0,5 metriä sekunnissa. Oikea ilmavirran hallinta auttaa meitä ymmärtämään hiukkasten liikettä ja ehkäisee kontaminaatiota testauksen aikana. Lämpötilan hallinta on myös tärkeää, sillä ympäristö pysyy 18–25 celsiusasteen välillä. Tasaiset lämpötilaolosuhteet auttavat varmistamaan vakaan testauksen ja vähentämään tulosten vaihtelua. Lopuksi kosteustasot on pidettävä 30–70% suhteellinen kosteus. Oikean kosteuden ylläpitäminen estää kosteutta häiritsemästä testejä ja varmistaa, että mittaukset ovat toistettavissa ja luotettavia. Silmämääräinen tarkastusprosessi alkaa testiä edeltävällä tarkastuksella, jossa kaikki pakkausmateriaalit poistetaan. Tämä vaihe on välttämätön saastumisen tai häiriöiden estämiseksi testausvaiheessa ja luo puhtaan, valvotun ympäristön tarkastusta varten. Seuraavaksi tarkastajat suorittavat perusteellisen tarkastuksen laitteiden fyysisten vaurioiden tai vikojen varalta.
Laitteen optimaalisen kunnon varmistaminen tässä vaiheessa auttaa välttämään mahdollisia vikoja käytön aikana ja takaa tarkat testitulokset. Tarkastukseen kuuluu myös laitteiden oikean kokoonpanon ja konfiguroinnin validointi. Oikea kokoonpano on ratkaisevan tärkeää, jotta laite toimii tarkoitetulla tavalla, ja tämä vaihe vahvistaa, että kaikki komponentit on sijoitettu oikein. Teknisten liitäntöjen todentaminen on toinen keskeinen osa tarkastusta. Tarkastajat tarkistavat sähkö, vesi ja muiden tarvittavien apuohjelmien liitännät varmistaakseen, että laite on käyttövalmis. Lopuksi suoritetaan pinnan puhtauden laadullinen arviointi. Tämä keskittyy hiukkasten, pintakalvojen havaitsemiseen ja voiteluaineen oikeaan sijoittamiseen. Puhtausstandardien ylläpitäminen on elintärkeää hiukkaspäästötulosten eheyden ja testien yleisen tarkkuuden kannalta. Prosessi alkaa järjestelmällisellä skannauksella suurimmat hiukkaspäästöt aiheuttavien vyöhykkeiden löytämiseksi. Tämä skannaus kohdistuu erityisesti kriittisiin alueisiin, kuten liikkuviin osiin, apuohjelmiin ja liitäntöihin, jotka ovat usein pääasiallisia saastumisen lähteitä. Näytteenottostrategioihin kuuluu anturin sijainnin ja etäisyyden muuttaminen, mikä auttaa havaitsemaan hiukkaspäästöjen hotspotit. Anturin sijoittelun säätäminen on välttämätöntä näiden alueiden tarkan tunnistamisen kannalta. Skannauksen aikana palaute voi olla joko visuaalista tai akustista käytetystä laserhiukkaslaskurimallista riippuen. Nämä palautemekanismit auttavat käyttäjiä reaaliaikaisessa havaitsemisessa, mikä parantaa prosessin tehokkuutta. Testiä edeltävät löydökset, kuten aiemmin tunnistetut kontaminaatiolähteet, sisällytetään skannausprosessiin. Tämä parantaa tunnistuksen tarkkuutta tarjoamalla arvokkaita tietoja kohdennettua skannausta varten. Lopuksi laadullinen skannauslähestymistapa ohjaa siirtymistä tarkkaan mittausvaiheeseen. Tämä vaihe on kriittinen tunnistettujen hotspottien yksityiskohtaisen analyysin tekemiseksi ja tarkan kontaminaatioarvioinnin saavuttamiseksi. Tässä osiossa keskitymme korkean hiukkasmäärän sijaintien tarkkaan määrittämiseen yksityiskohtaisten mittausprotokollien avulla. Käytämme laserhiukkaslaskuria, jonka ilmanäytteenottotilavuus on vähintään 28,3 litraa minuutissa, ja anturin aukko on rajoitettu 24 senttimetriin tarkkuuden varmistamiseksi. Näytteenotin on geometrisesti säädetty optimaalisen suorituskyvyn saavuttamiseksi, ja sitä käytetään systemaattisesti tunnistettuilla korkean hiukkasmäärän vyöhykkeillä. Tämä huolellinen säätö varmistaa tarkan tiedonkeruun kohdealueelta. Näytteenottoanturit sijoitetaan järjestelmällisesti näille korkean hiukkasmäärän vyöhykkeille, ja jokainen sijainti dokumentoidaan huolellisesti yhdessä anturin tarkan sijainnin kanssa. Tämä takaa kaikkien mahdollisten hiukkaspäästöalueiden perusteellisen kattamisen. Tässä vaiheessa keräämme paikallista, korkearesoluutioista dataa hiukkaslähteistä. Yksityiskohtainen dokumentaatio tukee tietojen tarkkuutta ja tarjoaa kattavan käsityksen hiukkaspäästövyöhykkeistä. Lopuksi anturin tarkka paikannus on ratkaisevan tärkeää kattavan kattavuuden varmistamiseksi. Käsittelemällä systemaattisesti kaikkia mahdollisia hiukkaspäästöalueita maksimoimme kerätyn tiedon luotettavuuden. Soveltuvuusmittauspaikkoja valittaessa on tärkeää keskittyä paikkoihin, joissa tarkan määrityksen aikana tunnistetaan suurimmat hiukkaspitoisuudet. Tämä lähestymistapa varmistaa, että kriittisimmät alueet arvioidaan laitteiden puhtauden osalta, mikä on välttämätöntä toimintastandardien ylläpitämiseksi. Laitteiden puhtauden arvioimiseksi on mitattava vähintään yksi korkean hiukkaspitoisuuden paikka. Tämä perustason mittaus antaa perustavanlaatuisen ymmärryksen hiukkaspäästöistä ja toimii lähtökohtana jatkoarvioinneille. Lisäksi arviointiin voidaan sisällyttää valinnaisia kiinnostavia kohteita, kuten tuotteiden käsittelyalueita. Nämä lisämittaukset tarjoavat kattavamman arvion hiukkaspäästöistä, ja ne ovat merkityksellisiä operatiivisen käytön kannalta, mikä parantaa kokonaisarviointia. Lopullisen mittauksen jälkeen näytteenoton kestoksi asetetaan 100 minuuttia, jonka aikana kerätään 100 yksittäistä näytettä. Tämä laaja näytteenotto varmistaa tilastollisen luotettavuuden ja tarjoaa kattavaa tietoa analysointia varten. On tärkeää ylläpitää tiukkaa dokumentaatiota mittauslaitteiden toimintaparametreista, mukaan lukien tietyt toimintatilat, käyttöjaksojen lukumäärä ja laitteiden sijainti testauksen aikana.
Tämä huolellinen dokumentaatio auttaa ylläpitämään johdonmukaisuutta ja tarkkuutta. Lisäksi ympäristöolosuhteet kirjataan koko testausprosessin ajan. Näiden olosuhteiden seuranta on ratkaisevan tärkeää tulosten luotettavuuden ja eheyden varmistamiseksi. Datan käsittely muuntaa raakahiukkaspitoisuusmittaukset tilastollisesti merkitykselliseksi tiedoksi. Tämä vaihe on välttämätön laitteen puhtausluokituksen määrittämiseksi. Se tarjoaa luotettavan arvion hiukkaspäästöistä. Suurissa hiukkasmäärissä käytetään menettelyä A, kun odotetut määrät ylittävät 10 mittausta kohden. Tämä menettely laskee aritmeettisen keskiarvon tietojen luotettavuuden arvioimiseksi. Lisäksi määritetään ylemmät luottamusrajat tarkkojen arviointien varmistamiseksi. Tämä lähestymistapa on suunniteltu erityisesti tilanteisiin, joissa hiukkaspitoisuudet ovat korkeammat, ja se korostaa tilastollisen analyysin luotettavuutta. Toisaalta menettelyä B sovelletaan, kun hiukkasmäärä on 10 tai vähemmän. Se käyttää konservatiivista, todennäköisyysperusteista menetelmää, joka ottaa huomioon pieniin hiukkaspitoisuuksiin liittyvän lisääntyneen epävarmuuden. Painopiste on päästöjen varovaisessa arvioinnissa, jolla varmistetaan huolellinen ja asianmukainen tilastollinen analyysi pienten hiukkasmäärien osalta. Molemmissa menetelmissä viimeisessä vaiheessa testituloksia, hiukkasmääriä tietyille hiukkaskokoille, verrataan ISO 14644-1 standardissa määriteltyihin puhdastilaluokan rajoihin. Testiraportti sisältää tietoa testauksen aikaisista ympäristöolosuhteista, kuten ilman puhtausluokasta, lämpötilasta, suhteellisesta kosteudesta ja keskimääräisestä ilmavirran nopeudesta testialueella. Siinä kuvataan myös testattavan kohteen käyttöolosuhteet, annetaan yksityiskohtaisia tietoja käytetyistä mittauslaitteista ja määritellään kriittisten mittauspisteiden sijainnit sekä mitattu määrä hiukkasia eri kokoluokissa kussakin paikassa. Puhdastilan soveltuvuuslausunto on testiraportin kriittinen osa. Se määrittelee puhdastilan puhtausluokan, jossa testattuja laitteita voidaan käyttää. DNT Sigma on riippumaton testauslaboratorio, joka on erikoistunut puhdastilamateriaaleihin. Se suorittaa ISO 14644-14 standardien mukaisia tuotearviointeja ja varmistaa, että materiaalit täyttävät tiukat puhdastilavaatimukset. Laboratoriossa on ISO-luokan 2 hiukkaspäästölaboratorio, jonka avulla se voi suorittaa erittäin tarkkoja hiukkaspäästötestejä ympäristöissä, jotka vaihtelevat ISO-luokasta 3 luokkaan 9. Testauksen lisäksi BNT Sigma tukee tuotekehitystä tarjoamalla vertailevia analyysejä ja arvokkaita oivalluksia. Tämä auttaa valmistajia arvioimaan ja parantamaan tuotteitaan täyttämään tehokkaasti puhdastilastandardit. Lisäksi laboratorio tarjoaa toimittajien arviointipalveluita varmistaakseen, että toimittajat noudattavat puhdastilastandardeja. Tämä on kriittinen osa yleisen laadun ylläpitämistä puhdastilaympäristöissä. Testausprosessi alkaa ensimmäisellä yhteydenotolla, jossa otat yhteyttä laboratorioon sähköpostitse prosessin aloittamiseksi. Muista antaa yksityiskohtaiset tuotetiedot, mukaan lukien kuvaus, mitat, paino- ja palautusohjeet, jotta kaikki sujuu sujuvasti. Seuraavaksi saat yksityiskohtaisen tarjouksen testauspalveluista. Käytä aikaa tämän tarjouksen tarkistamiseen huolellisesti varmistaaksesi, että se vastaa tarpeitasi. Kun olet tyytyväinen, hyväksy tarjous siirtyäksesi eteenpäin. Kun olet hyväksynyt tarjouksen, sinun on lähetettävä tuote laboratorioon Puolaan. Muista noudattaa annettuja erityisiä toimitusohjeita viivästysten tai ongelmien välttämiseksi. Testitulokset ovat saatavilla 7–14 päivän kuluessa siitä, kun tuote on toimitettu laboratorioon. Kun testauksen lasku on maksettu, saat testiraportin samana päivänä. Seuraavina päivinä järjestämme tuotteen toimituksen takaisin sinulle.